kun kotijoukkue sieltä saapuu vielä ihan hetken kuluttua. Kun seisomakatsomo odottaa, niin se on silloin enää parempi tulla. Ja on hieno traditio Porissa ollut jo parin kauden ajan, että joukkue menee voittopelin jälkeen tuonne pukuhuoneeseen ja palaa sinne. Palaa sieltä sitten tovin kuluttua ilman paitoja. Ja nyt sitten mennään näihin tunnelmiin. Korjataan, ettei tietenkään ihan kokonaan ilman paitoja. Joten näin sitten alkaa olla hiljalleen kaikki. Kaikki nähty ja koettu Porin perjantaisessa illassa. Seuraava kotipeli on muuten Ässillä ensi torstaina. Ja jos on nämä Ässät-Ilves kohtaamiset hienoja ja tunteita herättäviä, niin ensi torstaina on sitten kyllä melkoinen klassikko myös, kun Ässien vieraksi saapuu Helsingin IFK. Harmi, ettei ole lauantai-illan näytelmä, mutta varmasti on torstai-illassakin tunne katossa ja pata porisee.